Joo, täällä ollaan manageri Snude. On taas toimistollaan. Nyt ollaan sitten AS Romalla Karelmude. Tiedän, se ei ollut ehdokkaiden joukossa, mutta mä valitsin sen lopulta. Ääni ei jäänyt yhtään. Katso vähän mitä scoutit saavat aikaan. Katsotaan mitä saa scoutit aikaan. Katsotaan. En minä tiedä mitä saa aikaan. No tuloks tää kuvalautu on ihan surkisee. Tauluita nyt ja Beldan. Mä tarvitsen mun budjetin osakseni uusia pelaajia. Siinä on vähän opulaa. Nyt on sitten varmaan, kohta alkaa varmaan tulee Mineäkin tänne kanavalle. Heti kun mä saan tuon OBS, niistä alkaa tulee paljon. Mä myös yritän antaa enemmän aikaa tuvaamiselle, mutta se ei ole kovin helppoa. Sen rakennusvideota ei tule mitenkään hirveesti, mutta ei mitään. Ei kukaan nyt tulee tänne! Otiinko sä kommentointia? No täällä on puhe. Poistakaa häiriöitä tältä huoneesta, vaan tekemässä kommentointia, joten siellä tuli sitten vähän huligaaneja tänne. Ne ovat niin ärsyttäviä. Suomen tulevaisuuden tähti on Tobias Lauritsen. Joo, pyytäisikö sä vois koottaa ton tyymen? Nyt oikeesti! Katsotaan tää on Dybala, Rossi, Di Natale. Sanotaan niinku Dybala. Tästä olisi vallas niinku nyt Dybala meidän tiimiin. Siinä olisi niinku... Ollaanko se taas 11,3 miljoonaa ainakin haluais. Mehän tarjotaan tietysti enemmän. Me tarjotaan 12,5 milliä. Sitten meillä on kans Rossi ja Di Natale on. Miten ei varmaan nyt toiseksi tarvita. Joten... Osais katsotaan tiimiä, ketkä täällä vaihdossa löytyy. Siellä on ainakin Strootman. Ja otetaan niin tilelle. Tää ei. Vaikka vanha Strootman, niin sitten... Ottakaapas katsojas pikkuhetkonen. Ei mitään katsojat, hyvät katsojat, ei mitään. Täällä on mulla niinku... Panna vähän porukkaa kentälle. Siinä sitten Maikon. Lorenzia ei kentälle. Story. Ukraine. Cole. Niin todella siis korkutaan sillä. Dumbia tohon. Gervinho, Dumbia ja Ibarbo. Onks hän yli suetti? Tää Italian Serie A tutkaa. Duo, Dumbia, Ibarbo. Katsotaan. Mitä saa aikaan? Mitäs tässä Manolassi on? Manolassi voisi laittaa kentälle. Nyt ei sitten niinku... Onpas tylsää Dumbiasta. Mani Barbo. Mitä me niinku tarvittais? Ehkä semmoista vasenta pakkia tarvittais. Sitten toiseksi aloittais koviten varmaankin. Niin mennään... Katsotaan sopimuksessa. Hyvä tilanne sopimuksessa, tosi hyvä. Ainakaan kukaan ei ole ainakaan yhtä. Mennään katon. Siellä skouttia.
my career. Alun season. No niin. Ei mitään, ei tällaista taustamelua! Damn! Taustamelua. Varsinkin kun oikeesti kun pitäisi tehdä kommentaarilla, niin sitten tuolla niinku täysillä kuin poda. Juu, me tehdään ovella tänään vähän remppaa. Siitä tulee taustamelu, katsojat. Älkää pahastuko. Nyt oikeesti! Jotka täällä ovella yrittää päästä sisään niin, että itse tästä ei tule mitään. Mennään vähän jossain eteenpäin. Näin olisi 16 milliä dybelästä. Unohdetaan kaikki. Siellä on Espanjasta aloitettu. Bacca, Nolito Parejo TV. Incredible Carlos Bacca. Juno. TV Bale. Pereira. Messi. Kuetko ne? Kuka siellä oli? Kuka siellä oli? Oliko siellä Uche? Oliko siellä Uche? Oliko siellä Uche? Oli. Oliko siellä Uche? Okei. Huono vitsi, nyt pitää Messiä tulla ostamaan. Ei meillä rahat riittäis. Uche vois olla ihan... Uche me oikeesti halutaan. Mä haluan Uche, koska Uche on ihan mun ultimate tiimi. Kunkku. Ivan Miranda ei ole löytänyt mitään. Hyvää Miranda. Sä oot niin. Pro. Lord. Elä. 9 miljoonaa haluais Uchesta. Mä menen. Tarjoako se 9 milliä? Mä haluan Uchen! Koska Uche on niin hyvä pelaaja. Mennään näissä vähän eteenpäin. Bakkaus tänne halus 25 milliä. Unohdetanko juttu. Se on löytänyt tyyppiä Englannista. On löytänyt Miranda. Jos ne sinnes nyt Lauritsen skoutti on vielä kesken. Miranda. Se on Wilson, Gale, Dicko, Bedahino, Clayton, Ings, Starich, Eriksen, Aguero, Yaya Touré. Eikö se ole sopiva keskiösti tyyppiä, mutta paitsi tuolijasta kaikki sanoo niin paljon, joten enkä mennä asiaa eteenpäin. Mennään oikeesti nyt! Uche tulee meidän klubiin. Nyt se on selvä juttu, että se tulee, jos on sopimuskelpaa Uchelle. Ja nyt me menen rakemaan. Niin, että on sitten vähän kaikki ja Baldani ei enää löydä mitään Italiaa. Netero. Florenzista tarvittu aivan liian pientä summaa. Mutta maksuko... Pistetään taidokseen muutama milli, niin tarjous. Noin. Ja Fonda. Baldani. Frizio. Panna se uudestaan. Lähdetään se tonne Ranskaan. Tulee Saksaan. Ranskaan tulisi voinut lähettää, mutta mä lähdetään kumminkin Saksaan. Bacca. Unohdetaan toi Baccan skuttaminen. Eikö toista olisi hyvä mitkä mennä ajassa eteenpäin? Koska Uche ja kumppanit odottaa. Okei, Lauritsen on... Uche ei halua. Vitsi. Bitches.
Uche ei halua. Mutta mä haluan Uchen. Panna kunnolla rahaa peliin, kyllä se settää. Anna peliin 90 tonnia. Nyt Uche ei voi hylätä. Saa tuollakin jos vaikka 60 tonnia, mutta täällä sais 90. Ostuvilla olisi Okei. Otetko kaupat? Okei, otetaan kaupat. Sitten vähän lisää rahaa. Ja Tosun sai valmiiksi reporttinsa Lauritsenista. No se on vaan 50-arvoinen pelaaja. Mutta kun tää on hyvä tulevaisuuden lahjakkuus. Tästä on tulevaisuudessa vielä tosi paljon hyötyä. Tässä pitää nyt hommata. Joten 130 tonnia, niin sillä ehkä Lauritsen pitäisi kai saada. Eiköhän mennä tasajassa eteenpäin. Eiköhän mennä tasajassa eteenpäin. Okei, ne haluu 170. Ei tässä oo paha. Ai. Autoilliset eriytys, ne ei ollut, toi ei ollut se. Toi ei ollut mikään uusi. Että Uche ei tollakaan halua, kun Uche ehkä... Mennään Lauritsenin. Lauritsen tästä tarjoukset ja pöytää sitten ajassa eteenpäin. Siinä vaiheessa... Uche! Uche tulee tänne. Accept offer. 90 tonnia saa palkkaa täältä multa. Uche, olet tervetullut. Elkos Florenzi siirtyy sieltä. Siinä oli joko jotain siinä. Uche. Takaisin siinä muuta mennä. Uche. Noin. Dumbia, Uche, Ibarbo. Siinä on Sveti ja Popu. I will be sweaty popular. Nää luulosti tosi Sveti ja Popula. Löytyykö uusia tyyppejä? Scoutit. Ricardo Rizzo löysi Angel Correan ja Pikkuherniin. Mut me ei enää haluta hyökkääjää. Miksi te skouttelette niitä hyökkääjää, kun mulla on niitä jo tarpeeksi hyviä? Ja taas kuitenkin pitkään tuolla Evertonissa ollutta Bainsia. Senhän mä voisin yrittää saada. Hinta on 12,5 miljoonaa. Jos sillä saisin Bainsin, mä oon tyytyväinen. Eiköhän taas kohta mennä ajassa eteenpäin. Alexandre Silva on tulevaisuudesta. Lupaus. Kiitos. Otan Vittoria Guimarãesin Alexandre Silva. Tuo suunnassa voit mun voida lähteä skouttailemaan sitä. Mä voin taas mun puolesta mennä ajassa eteenpäin. Joku haluaisi Young B1. Anna mun. No niin, nyt näytään sille, että Young B ei ole myytävänä. Missä on Young B? Okei, Young B voi ehkä. Ihan tarkasti. Kannattaako minun myydä Young Bivaa? Kastan on 27, Mallos on 23. Joten... Entä Astor on 27. Young Biva on 25. Kannattaako minun Young Biva? Katsotaan. Eiköhän... Katsotaanko nyt ja... Ei mitään counteroppereita. Okei, ei. Young Bivaa ei tule.
Jangan Biva ei tänne tule. Ei täältä lähde! Ja Lauritseen on hyväksytty. Siellä 2000. Ton tyyppi saa tosi halvalla ja siitä voi olla tulevaisuudessa tosi hyväkin. Hyvä, että lähdin hommaamaan sitä. Täältä löytyy paljon Pulsien, Kachunga. Mulla on tarkoitus vaikka Müller, Aubameyang, Royce. Ei mitään tosiaan Ramos, Rafael. Entä Ricardo Rodriguez? Toivois mua aika paljonkin kiinnostaa toi pelaaja. Vaikuttaa vahvalta, tehokkaalta, hyvältä puolustamaan. Ja Aubameyang ei mua kiinnosta. Mulla on jotain hyviä hyökkäjä. Ellei sitten tule uuden Uchidubbi ja Aubameyang, mutta ei mua se silti kiinnosta. Okei, Everton hyväksys mun tarjouksen Bainesista. Se haluaa 2 vuotta ja 90 tonnia ja saa 2 vuotta ja 90 tonnia. Tää on ihan hyvin menee, tuntuu suivan loistavasti. Pjanic, tää on tarjous. Enää ei Espanja tyyppikään löydä mitään. 22 miljoonaa oli ihan hyvä. Tähän on selväksi Pjanic ei tai... Mut sitten Pjanic. Kannattaisiko mun myydä se? Mulla on De Rossi, mulla on Strootman. Mulla on hyviä sekä keskikenttiä. Tää löytyy vähän Aleksandressi. Ja mä otan. Ja mä otan Agriklini. Aleksandres, se on. Ei mitään kiinnostavaa. Never ever mitään kiinnostavaa. Okei, täällä on kai Ranskaa. Ranskasta löytyy kaikki eri mukaan jotain ihan mukavaakin. Mukavaa! Sherlockista. Eikä mainita. Vain Baines ei suostu. Lauritsen sijaan tulee meille. Ajattelin katsoa tämä Lauritseen. Moro Lauritseen, sä voit tulla nyt meille. Muutaman vuoden päästä oot ihan kultakimpale meille ja muuta. Totti kertoo, että tämä on hänen uransa viimeinen kausi. No ei oikein paljon liikuta maksamaan. Peluttaa, tiedätkö sä me pota Uchadungia ja Ibaibua. Bainesi. Saa mun vasta 110 tonnia. Aika hänen vuodessa käy pelaaja nyt, jos Baines ei suostu, niin mä tapaan sen. Okei. Alexandre Silvasta ja Ricardo Rodriguez. Eikö koittaa myös kun... Se on 60. Joo ei. Ei sit. Se on just tullut sinne Proveika. Mutta Ricardo Rodriguez. Tarjoamme 18 miljoonaa Ricardo Rodriguezista. Ja sitten Dumbia! Kuka haluaa Dumbia? Kuka kehtaa haluta Dumbian? Tai Pjanicin. Kumpikaan ei lähde mihinkään täältä hengistä. Ei, nyt kohta muuten päästään jo ensimmäiseen. Juu, Alexandre Silva ja ei tule. Ainakaan toistaiseksi. Ei panna Guidoa vielä hommiin, jos siitä voi olla hyvä tos me. Löytyisikö nyt täältä jotain kiinnostavaa? Totis last hurra! Mitä vitsiä? Dat? Kai on sitten kohta hyvä hetki painua tonne. Edustaja Matsiin Baines ei suostu enää mihinkään, joten vaikka vetäisi turvaa.
21,5 miljoonaa. On kyllä kovaa peliä. Jos kerran niin paljon haluaa. Mutta ei mitään väliä. Ei me nyt 21 miljoonaa 400 000. Nyt! Jos te ette hyväksy, mä hankin jonkun toisen. Halvan, tosi hyvän, nuoren. Joku haluaa taas kerran Jangan Biivan. Mä reikasin jo yhden tarjouksen. Mutta mä hyväksyn. Tuossa oli vähän enemmänkin rahaa, 8 miljoonaa. Sitten meillä onkin varmaan... Katsotaan nämä. Siellä on Porker, Gaze, Cruise. Enkurit Alabasta. Sitten varmaan lähdetään seuraavaan peliin, jolla on Deportivoa vastaan. Mutta ennen sitä muuta vähän squadia. Me tätä ystävässä tuolla millään All-Star squadilla pelaa. Todellakaan ensinnäkin usohjuksena Lauritsen. Tulee tohon noin. Onkin lähinnä kakkosjoukkue. Uts ei tietenkään tule kentälle, ettei se loukkaannu. Siihen tulee Sanabria. Uts tulee penkille. Sitten Dumbian tilalle kentälle tulee joku. Tulee Verde. Ja Iturbe tulee. Sitten tulee Keita. Ja sitten tulee Ukään. Cole tilalle kentälle tulee tässä matsissa Holebas. Kastanin tilalle tulee Jangan Biiva, koska Jangan Biiva varmaan häipyy tältä tiimistä. Tarvitsen Hermina vielä kesken, mutta Jangan Biiva varmaan häipyy täältä. Siksi Jangan Biiva voisi. Se on tässä meillä ja Jaakkukin loppu varmaan aika pian. Ei kuitenkaan mitenkään silleen niin nopeasti. Siinä olisi siinäkään hirveetä vaaraa. Koska Deportivo on helppo vastustaja meille. En tiedä, onko se meillä ei tänään alparasketta Iturbe. Noniin. Sanabria. Traidi Sanabria. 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 The King. King se. Demp. Sanabria. Mene nyt Sanabria. Mene kun aikaa vedetään 2-0. Sanabria on aika hyvä pelaaja, mutta Utsi on parempi. Noniin, come on, 3. Siellä on OP-hedari. OP-hedari häkki. Manola. Eikö se ollut, kuka se oli? Kuka se edes oli niinku? Oliko se Manolas? Taisi olla Manolas. Okei. 3 voitettiin. Tää oli helppoa. Kun me se osattiin voittaa 3-0. Ukan. Ukan. Salistukaani. Dot X. I put get dot X. I put the dot X on dot Keita. Siellä on Iturbe. Siellä on Iturbe. Ja nyt siellä on Keita. Siellä on Keita. Ja siellä on 2-0. Eli se on nyt varmaan moikka moi, mehän tulemme, että pääsette sosiaaliseksi aikaa. Heipä hei!